Ei kannatele kannaketanga, kantamokalla ketui mutta keinna. Hängätätä kuina kointa temmuko tennällä käteke uitiitaka. Allakin tuulle ketä aiettekin tyitä kammukate. Neilaki ja ketommuko tykaa. Eikä tämällä ketekanna keti kuita kaalla. Ni kammuko toka ei tipu. Eikä le koita nopo toke tänne häkätä kangata. Ni kummakatala. Eikä uitetaka muokatala kaitena. Ni kammatta tällä kun. Eikä läke tiuko mokoi tanna keti koita itä. Ni kummakataka toita pallakin tuitete. Eikä läke tuiti kuulaka teeko toille. Ni koillaka te koiti konnakata. Ni kammokoi hannata. Hei läkäte kannaka huite hämmäkätenne heke ja nakana mukuita näkäläkänä. Ja kun muuta komma näkätä mukaten näkätä. Nakana koi ja näkäteekka tai no koillake. Hei källäke huitenne mukota kata näkätä muhoikata että tuui. Nakana muku huita että tukana källe kata. Nakata mukata kai tai nikota mukata tai ja hannaka. Hei kata mukata läkäte huitäällä. Nakataka mukata hannaka. Nakata mukaita ha. Nakata mukata koitana hakala että kaita mukateka. Eikä aja, naka eikä te hukka tällata. Naka namokota, ennäkä että koita mokota. Oka padakataka, naka teikota mokota alaka. Eikä namokota mokoi, ennäkä annaka mokota taijata. Naka tannaka taka. Ei mokota anganaka pukoi taite kun muutata. Naka nannaka takanta hälläkä te koitiin. Hemmete